Me lähdettiin jo katsomaan, että katkeskois täällä ketjut, kun puputus kuuluu, mutta mopot ei liiku. Se jäi mopon alle. Oho. Se heitti katso minut ensin ja pyörä kaatus mun päälle. Mistä se sinne oot mennyt? Se jäi kiinni tohon vittun puihin. Se oli jo tästä. Me meni katso tuosta yläkautta. Huhhuh. Oi, se on vaan hill. Jahaha. Your GPS was not on. Hey no. Fuck. He was lying with his head under the wheel. I don't know how it happened. Mulla oli pää ton takasvingin alla. Here was his head. And then the bike. Se tuli niinku voltti. Se pyörähti ympäri vai? Joo, minä tulin ensin. Ensin se otti noihin oksiin kiinni. Valtti pois, kuului tsok. Sen jälkeen lähettiin. Siinä oli varmaan metrin pudotus. Ei mitään. Ja kun menee niinku, me tulin olkapää eeltä tonne pusikkoon. Sen jälkeen tuli vittu pyöräperä. Vittu että pelätty. Oli nimittäin. Onks tää päällä? On varma. No sano hyvä, se on tullut nauhalla. It's getting interesting. Yeah. But is it only maybe 1 kilometer more this? Yeah, I think so. Not bad. But that's probably the road. Yeah. Good Andreas. Yeah. Näihin juurakoihin nappas kiinni toi. Yeah, I heard him. Tankki ja tappit nappas tähän kiinni. Sitten lähettiin. Nice scenery. Yeah. And KTM. For my part, I'm losing full fuel. You are my lifesaver. Minä pösköttelin tuolla mopon alla, mulla oli pää takasvingin alla. Aika hyvä se mopo heitti voltit sinne alas. Mie en tiennyt kumpaan reittiin se meni tonne ja vittu nappat tuo juurakot kiinni ja kuului tsok ja sit lähettiin. No eikö se tuu takaperin tästä? No ei oo vaihe vapaa. Want to go forward? No, backward. Joittekin on vitu huono. Were you in 6th gear? Saatana juurakin. Hop, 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 hop. Pitääkö vähän vastaan? Joo. Hyvä. Onko tää nyt sitä superenduroa? Super.